This is Ljubov Efimenko. She just won the title in Nordic Championships in novice girls. How do you feel about your victory? I am really happy. Is this the best skate you have done so far? Yes, it is. Eli haastattelussa Ljubov Efimenko, joka juuri voitti noviisityttöjen Pohjoismaiden mestaruuskilpailun ensimmäistä kertaa. Niin tosiaankin tämä oli ensimmäinen osallistuminen PM-kisoihin ja tuli heti voitto. Mikä merkitys tällä on sinulle itsellesi? No on tämä ihan kiva, kun voittaa heti ekat PM-kisat. Ja. Luistelit kaksi todella hyvää ohjelmaa. Hyvän lyhyt ohjelman torstaina ja todella upean vapaa-ohjelman tänään lauantaina. Mistä olet saanut moisen varmuuden luisteluusi? No, mä luistelen paljon ohjelmia, harjoituksissa ja harjoittelen. Onko valmentaja Sinuria Pirikova hyvin tiukka valmentaja? No, on aika. Minkälaisiin asioihin te pääsääntöisesti keskitytte sinun harjoittelussasi? No, jäällä, hyppyihin ja piruetteihin ja ohestreeneissä lihaskuntoon. Esitit täällä vakuuttavasti salkkovin ja tulpin ja kolmoisriitin ja vapaa... tulppia ei ollutkaan, mutta kolmoisriitti oli ja vapaa-ohjelmassa myös kolmoislutsi. Ihan ei olla varmoja, oliko se hiukan vajaa, mutta kuitenkin sait sen tehtyä hienosti. Miten tulppi ja flippi voi? No, flippi on aika hyvä, mutta mä en osaa silleen tulppia, mutta osaan yhdistelmässä silleen akselitulppi. Hyppiminen on sinulle hyvin luontaista ja helppoa. Mistä se johtuu? Osaatko itse analysoida? No, en mä oikein tiedä. Se on vaan helppoa. Niin. Minkälaisia harjoitteita teette oheisharjoittelussa? Tukevatko ne juuri tätä hyppimistä? No, paljon lihaskuntoa ja nopeusjuttuja. No, miten kausi jatkuu sitten tästä eteenpäin? No, seuraavaksi on Tukholma Trophy ja sitten SM-kisat. Ja mikäs tavoite on sitten Suomen mestaruuskilpailussa ja loppukaudelle yleensäkin? No, haluaisin voittaa Suomen mestaruuskisat. Joo, ja pärjätä hyvin muissakin kisoissa. Kuka on sinun oma idolisi? Onko joku sellainen luistelija, jota erityisesti ihailet? Joo, Karoliina Kostner on tosi kaunis ja hyvä luistelemaan. Ja koska luulet, että sinä itse pääset kilpailemaan arvokisoihin aikuisten tasolla? No, varmaan 16-vuotiaana. Ja mikä on sinun tavoitteesi luistelijana sitten, kun olet päässyt sinne arvokisoihin? Haluaisin voittaa EM-kisat. Joo. Sehän on ihan hyvä tavoite. Kiitos haastattelusta ja paljon onnea. Kiitos.